No kyllä siellä on katella. Katella on musta takki perämiehellä. Ja toinen on oranssi. On toi. Kyllä se Evi on kuule. Evijärvi koko Kouvola. Kyllä se on kuule. Jees. On ihan palottu kamera. Joo. Hyvä Evijärvi! Pitääkää pintanne! Hyvä! Hienoa! Yhtään ei anneta periksi! Hyvä! Ei ohi kukaan! Hyvä! Tiukasti vaan! Hyvä! Hyvä, hyvä, hyvä naiset, hyvä miehet! Hyvä! Tsemppiä! Painakaa! Hyvä Taina! Hyvä Tuija! Hyvä! Hienon näköistä menoo! Hyvä! Pysy ylpeesi se taku! Jes! Hyvä! Painakaa! Hienoa! Hyvä! Hienoa! Hyvän näköistä on! Älkää päästäkö karkuun yhtään! Tämä meni jännäksi. Jees. No siinä on mitali kolmikko. Tämä haistelin tuolla aamulla, että nyt se kulkee. Mä sanon, että nyt tässä yksi 40 mittaria sitä on. Kato, niin se on aika pitkä väli. Nyt ei ole ongelmia tuossa sillalla. Niin on, se pitää rauhallista vauhtia tuo Evijärvi, niin kato, se on nyt hyvä peesata niitä, niin se ne antaa niiden tehdä. Joo, mutta antaa, mitään, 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 mitään,